Keuruun eläinklinikalta saat asiantuntevan pieneläinten perusterveydenhoidon sekä sairaanhoidon palvelut laadukkaasti ja joustavasti. Tekninen laitteistomme on nykyaikainen. Siitä löytyy esimerkiksi digitaalinen hammasröntgen sekä hammashoitoyksikkö, hengitysanestesialaitteet sekä anestesian seurantalaitteet ja digitaalinen röntgenjärjestelmä. Laboratoriopalvelujemme avulla monet tutkimukset saadaan tehtyä jo käynnin yhteydessä. Käytössämme on muun muassa verianalysaattorilaitteita, joilla saamme nopeasti suuren osan veritutkimuksista. Uusi tähystyslaitteistomme on alansa huippua. Sen avulla suoritamme erilaisia tähystystutkimuksia ja leikkauksia sekä koepalojen ottoja. Toipuminen on perinteistä leikkaustapaa nopeampaa ja toimenpide on lemmikille selvästi kivuttomampi. Tässä tähystämme koiran korvakäytävää kameraoptiikkaa hyödyntäen. Haluamme tarjota hyvän olon palvelua täsmällisellä ammattitaidolla ja suurella sydämellä. Yli 95% asiakkaistamme on antanut kiitettävän arvosanan palveluistamme. Tervetuloa palvelevalle eläinklinikalle!